No, nytpä jää saamaan. Mutta hyvinhän tää puolella kerran uppoa näin niin kisamakkaraa. Kyllä tätä voi sitten kulttuurimatkailuna pitää, että pääset senäkin oikein kunnolla mustan makuun, jos olet vain joskus lapsuudessasi higee päässyt maissa päin. Ei tää melkein tekis mieli syöttää Arvela Peitsellä. Tää on kuitenkin vaikea saada tää puolustusorvos tähän samaan settiin. Tää on lipasta tästä. Niin, eikö sitä pitää vähän lusikoida siihen päälle. Suomi johtaa Ruotsia EM-kisoissa edelleen 2 pisteellä. Toista erää pelattu reilut 3 minuuttia. Palataan asiaan aivan hetken kohta. Pannaan pohjoisesta vähän stepaa. Ketto-unelmii. Kultasormuksiin. Vakana naama vakava. Mitä on sielun takana? Se on salama tai joku ihme taivas kanava. Siinä samalla mun pitäis taivas paikka varata. Se on kamala. Niin kuin perussala kapata. Ilkka Kalevi, Tillasen Kaal. Juodaan käydään susella ja jauhetaan paaskaa. Vaikku tarinat ja narinat, kun Toyota Carina. Käy salilla, kun vanita Muhammed Alia. Usko se ravia, kun olalla istuu apina. Nää on ketto-unelmia, mieleessä vagina. Oon valmiina, kun kamina, kun alkaa kapina. Autan kaveria Samia, se on